No niin, morjesta kaikille, se olisi Tepa täällä taas jälleen kerran pitkästä aikaa videoiden parissa. Mä oon ollut vähän kipeänä, sen takia ei tullut videoita, mun äänestä ehkä saattaa kuulla vieläkin, että on kipeänä. Ja sit sitä editoitta vasta, että pitää pätkiä aika paljon pätkiä, mutta tämä video on kuvattu aikaa sitten, jotenka eikä lähetä sen pariin. Viime kerralla jatkoon pääsi siis Irlanti sekä Ruotsi, ja tämän illan peleinä ovat Wales, Paraguay sekä Saksa ja Suomi. Toivottavasti Suomi pääsi jatkoon, katsotaan miten käy, kuitenkin se olisi nyt vaan heipää, hei. No niin, eli tämän jakson ensimmäinen peli olisi Wales Paraguay, joten eikä lähdetä sen pariin. Kummallakaan joukkueella ei ollut mitään jossa oloja tässä pelissä, eli ei kummallakaan ollut punaisia kortteja eikä loukkaantumisia. Mutta semmoinen hauska, mutta semmoinen muistutus, että Paraguay pääsi tsekkejä vastaan jatkoon. Ja me pelattiin tsekeillä, me hävittiin pilkuilla. Ja oiskohan Paraguay ainoa joukko, joka on pystynyt meidät voittamaan. Pystyykö ne voittamaan meidät uudelleen? Tietenkin eri joukkojen vastassa, paljon kovempi joukkoja kuin tsekit on kyllä. On kyllä Wales. Pelasi hyvin EM-kisoissa muun muassa. Ja nyt lähdössä hakemaan sitä semmoista tärkeää voittoa, kun Bale on aivan irti. Ja huonosta kulmasta tulee veto, mutta hyvä torjunta. Paraguaylaismaalivahdelta. Ei ole mikään ehkä helpoin tota sanoa, vaikka että paraguaylais pelaaja. Mutta sieltä tulee kuitenkin maali. En edes selosta mitään muuta kuin että maali. Bale iskee ja tuulettelee siellä penkkipelaajan kanssa, joka lämmittelee siellä mukavasti. 1-0 kuudennella minuutilla Walesille. Muuten mitä katsoa tota ensi jaksoa tai sitten seuraava peli, joka on Saksa-Suomi, niin sitä varten, että mikä on tota nopein maali, mikä tässä on syntynyt, se on mun mielestä meillä on muuta sellainen 3 minuutin maali, mutta mikäkään niistä on ollut sen nopein, pitääpä katsoa. Mutta näin, 7 minuuttia pelattuna Wales johtaa 1-0 Gareth Balen hienolla maalilla. En Paraguaylla on hyvä hyökkäys päällä, nyt voisi käydä keskityksen. Wales pelaaja ei pääse väliin. Puskee kuitenkin ohi pallosta, vai oliko vähän liian myöhässä jopa. Mutta kuitenkin näin Wales selvittää tuon puolustustilanteen hyvin. Ja nyt olisi Wokesin paikka. Ja se on siellä 2-0. Ja sinne niin Walesiläispelaajien keskelle hyppää Wokes. Ja he juhlivat hienoa maalia jälleen kerran. Ehkä jopa vähän hienompi kuin Balen, ikävä kyllä kuitenkin maalivahti sai siihen pienen kosketuksen palloon, joka vähän ärsyttää varmasti, katsotaanpa tuo tilanne. Wokes riistää hyvin, on lähes läpi sieltä niin veto, ja paraguaylaismaalivahti ei aivan saa kättä tarpeeksi väliin. Sam Wokes 16 minuutilla pistää Walesin 2-0 johtoon. Tällä kertaa Bale hakee Ramsille juoksua. Ramsey chippaa yli maalivahdin ja se on 3-0. Aiden Ramsey. Ja menee sinne etureunalle, yleisön etureunalle tuulettamaan. Eikä mikään paras stadioni sille, tuolle tuuletukselle, mutta Wales-fanit ovat aivan onnessaan. Ja sinne chippaa hyvin, yhden pompun ehti ottaa ennen kuin on maalissa. Numero 10, Aiden Ramsey vie 23 minuutilla Walesin 3-0 johtoon. Nyt tulee hyvä syöttö sinne. Ja sitten Paraguay kaventaa 30 minuutilla, hieno maali kyllä on. Ei voi kyllä muuta sanoa, että hieno maali oli ja nyt siellä Valdez tekee maalin ja tuulettaa sillä reunalla tiimitovereidensa kanssa. Numero 18, Valdez. Aika hyvä sijoitusmaali, katsotaanpa tuosta noin sinne. Hyvin juoksu ja sitten siihen niin rauhassa ja sinne potkaisee. Ja siellä se on. Vasurilla. Kukaan ei voi sille mitään. Ja näin, 3-1 on. Kun 36 minuuttia peliä pelattuna. Tuolta kuihtuu se hyökkäys ja alkaa paraguaylaishyökkäys. Nyt on paraguaylaispelaaja läpi. Yritetään maalia, mutta juuri ohi tolpasta Valdez. Jälleen kerran Valdez siellä tekemässä tuhojaan.
Mutta tällä kertaa se menee ohi maalin. Ja Hennessy voi huokaista helpotuksestaan. Saavatko vielä vedon? Saavat. Mutta hyvä torjunta Hennessyltä ja... siitä vielä yksi kulmapotku ainakin on tulossa. Katsotaan miten pystyy Wales tästä selviämään vai pystyykö ollenkaan. Ja lopulta selittävät tuon tilanteen hyvin ja näin ensimmäinen puoliaika takana tilanteessa 3-1 Wales johtaa. Ja näin Wokes on läpi. Wokes sinne niin yrittäisi ottaa, mutta hyvin paraguaylaismaalilta torjuu. Keskitys tulee sinne. Robson Kanu ei kuitenkaan saa pistettyä palloa maaliin samalla kun minä menetän ääneni. 2 minuuttia nyt tuli saa aikaa. Paraguay on lyöty virallisesti näin. Mieltääkö tuomari jo? Ja kyllä siihen vielä tää tuomari. Wales vie 3-1 Paraguayta. Ei ihan sellainen ottelu kuin aluksi odotimme, mutta kuitenkin ihan kivasti maaleja. Kuitenkin kun nämä ensimmäinen 4 kohokohtaa tässä ovat maaleja, niin aika tylsä toinen puoli aika siitä siis syntyi. Seuraavaksi lähdetään Saksa-Suomi-pelin pariin. Saksa-kotijoukkoja, Suomi-vierasjoukkoja, me pelataan Suomella tietenkin. Nyt Saksa-Suomi-peli, me pelataan Suomella Saksaa vastaan. Ja semmonen homma, että mä kävin katsoin sen Norja-pelin ja sen perusteella Kingillä, eli tällä Norjan pelaajalla Kingillä pitäisi olla nopein maali, joka tuli ajassa 2.40. Ja sit sen lisäksi hienoin maali on tietenkin Teemu Pukin saksarimaali. Unkaria vastaan, kun se nyt oli? Bulgaria, Unkari, jompikumpi. Se oli Bulgaria, koska Unkari pelasi Saksaa vastaan. Ja sitten kummallakaan joukkueella ei ole mitään pelikieltoja. Tästä ollaan Saksan kotipeli, Saksa vastaan Suomi. Me pelataan Suomella ja annetaan kaikkemme, että me ei hävitä Saksalle. Ei vaiskaan, nyt lähdetään pistämään kaikkemme peliin. Ja keskitetään sinne. Heitä mai! Puskee yli maalin. Hyvä paikka heti 6 minuutilla. Mutta ei, katsotaan siitä niin. Ja heitä mai, yli menee. Keskitys tulee. Hämäläinen! Pallo pomppii! Ja siinä niin! Mikä torjunta! Manuel Neuer, mikä torjunta! Sitä ei olla näyttävässä uudestaan, minun on pakko katsoa tuo. Hetemai, hyvä sinne. Siinä niin. Puolustaja nimeltä Hector. Lukee huonosti Hämäläisen liikkeen. Hämäläinen on siinä niin. Vetää hyvin. Hyvä torjunta sieltä maankamaralta. Ylärimaan torjuu. Ja siinä niin. Hetemaan jälleen kerran puskesi maaliin, ottaa rinnalla. Pallo menee käden ali ja Neuer lyö se siitä poissa. Arkivo tulee sinne, hakee keskitystä, se tulee todella kauas, Hetemai! Hakee vedon, mutta huonosta kulmasta ja reilusti yli ohi maalin. Nyt suomalaiset vähän miettivät, että mistä suusta lopulta tullaan. Keskitys tulee ja Saksa menee 1-0 johtoon. Hyvä puolikas volley sieltä Gomezilta. Katsotaan, kuka vielä keskitti tuon maalin. Nähdäänkö tästä. Keira pistää sinne. Hankala sanoa, mutta kuitenkin hyvä keskitys. Eikä sille voi mitään. 1-0 Saksalle Gomezin. Hieno volley. Pohjan palo. Nyt olisi pohjan palolla. Bayernin pojalla mahdollisuus tehdä, mutta... Manuel Neuer torjuu. Suomella todella vähän hyökkäyksiä ja kun saavat, niin tietenkin maailman paras maalivahti torjuu. Tämä ottaa Suomi lyhyenä Arkivoo Hetemaille. Hetemain vasemman jalan keskitys. Pohjan palo puskee yli maalin ja tästä maalipotku. Nyt tulee sitten Saksa. Götze. Ja tekee 2-0 ja Suomi on lyöty. Lopullisesti on Suomi löyty, kun Götze
vastahyökkäyksestä pystyy iskemään pienestä kulmasta hyvä veto. Ja Suomen peli on siinä. Saksa pelaa omassa päädyssään aika lailla. Ja näin peli päättyy. Saksa voittaa 2-0. Meidän häviö jälleen kerran. Suomi tippuu toisella kierroksella, pudotuskierroksella. Joka ei ole hieno asia. Joka tarkoittaa myös sitä, että ensi kerralla jatketaan B-lohkon parissa. Eli näin nopea A-lohkosta B-lohkoon. Yleensä tässä on mennyt todella paljon kauemmin, mutta nyt ei mene. Kiitos, kun katsoit videon. Pistäkää vielä tykkäys, alas kommentti, jättäkää kanavalle tilaus. Meikä tätä ja se olisi ensi videoon. Heipää, hei. No niin, eli tällä kertaa jatkopä siis Wales ja Saksa. Ikävä kyllä Suomen taipale loppui jo näin aikaisin. Teemu Pukki teki Bulgaria vastaan aivan älyttömän hienon maalin. Se tulee olemaan varmasti yksi top-maaleista koko tämän kisan aikana. Mutta tässä olivat kuitenkin kaikki lohko A:n jatkossa olevat. Hollanti, Ranska, Irlanti, Ruotsi, Wales ja Saksa. Ja miten tämä tulee nyt jatkumaan? Meillä on siellä siis 6 joukkuetta. Ja tuossa nyt ei saa mitenkään järkeä sitä laitettua vastakkain. Mutta me arvotaan uudet otteluparit ja siitä 3 parasta menee lohkovaiheeseen. Mutta joo, se olisi nyt vaan ensi videoon. Pistäkää tykkäys, tilaa sitä kommenttia.